Jaha, ilta ja vuonna. Tässä videossa vähän katseltaas, kun tähän valmettiin, pitäis asentaa tällaiset 48-wattiset työvalot. Nämä on samoja lamppuja, mitä sille Metsämanille tuli laitettu. Elikkä 48-wattisia lamppuja tulisi tehdä eteen kaksi sipaletta. Eli tässä on ennessänsä 5-wattisia lamppuja, 4 kappaletta. Kaksi on tässä katolla. Tällainen teline tähän rakennettu. Ja tosiaan näitä on ennessänsä ollut tässä kaksi katolla ja sitten on tässä alempana niin tavallaan niin kuin äärivaloja tuossa sivulla. Ja näitä nyt tuossa vähän käänsin jo sivulle päin näitä ja nämä tuli sitten näyttämään niin kuin suoraan eteenpäin. Ja sitten tänne taakse tuli sama systeemi, että tuota käännetään 105-wattisia, mitkä tässä on jo ennemmin ollut, niin sivulle päin ja sitten tuohon tuloa tai zoomattua, niin tuohon se vielä yksi paikka, niin yksi laitetaan niin sinne 48-wattia suoraan. Ei tehdä niinku taaksepäin. Ja sitten tuossa on vielä yksi 5-wattinen ennestäänsä. Vähän niinku koukkuvalona tavallaan tässä. Että sellaista projektia olisi tässä tiedossa. Nyt on torstai 12. päivä marraskuuta, että tuossa viikonlopun aikana varmaan ainakin nämä etuvalot laitetaan, että siitä asentamisesta mä en varmaan pitää kuvaa sellaista säätämistä, niin muutenkin jo niin viittisi se kameroiden kanssa näin videoiden säätämään. Mutta testipätkää varmaan tuloa sitten laitettua. Mitähän nuo on lekaan olisi lumeen mitä? No olisi vissiin jotakin 2500 lumeen, niin olisi 48-wattisista. Sitten kun on 48-wattia, niin se on sen verran, se ottaa virtaa, että pitää melkein laittaa jo releen kanssa. Johdot sulla. Joo. Katsotaanpa sitten tosiaan yksi juttu. Joo. Eli tähän tosiaan tehty tällaiset niin sanotut lisävalotelineet. Olikohan vuosi 2014, kun tähän laitettiin nämä 5-wattiset valot tähän katolle, niin ei viitti tähän ruveta tekemään reikiä tähän kattoon, niin tehtiin sitten vain teline tähän, että tähän saa 4 valua nätisti mahtumahan. Ja nämäkin on sen jälkeen asennussa nämä, että on varmaan se vuosi sitten. Tai vuosi nuotten jälkeen, että se oli varmaan 2015-2016, kun nämä laitettiin. Valmetissahan tässä ei muuta olekaan kuin nuo umpiot niinku aivan niinku vakiona, ettei oo muuta kuin nuo umpiot ja sitten tuossa koukkuvalon kohdalla on ollut yksi valo on ollut tuossa niin aivan sellainen normi polttimo siinä. Ei niin mikään kauhean hyvä, että tuo mettäskin kun on pimiää siellä varsinkin syksyllä ja niin, syksyllä ja sitten talavikuun pimiä aikaa. Varsinkin tihies mettäs, niin pimiä, että vähän pitää saada parempaa lisävaloa sinne, niin näkyy. On mukavampi sitten talvella lunta kiaukata, kun näkyy kunnolla. Mutta, eipä tämän kummempaa, palaillahan sitten testivideojen parissa ja joo. Ei tämän kummempaa. Se on moro.